sinne suurlähetystöön. Onko siellä vastassa delegaatio? Kyllä, sitä selkoisesti, että vai ei. Kuuna miettimässä oli näitä henkilövastaanottamassa ja oikein hyvin mietin siellä. Otti viime vastaan ja myöskin, joka oli jälkeen sellaisena vuodessa, niin sielläkin meitä oikein vastaan säilyttää. Otetaan innolla. Millä tavalla te olette varannut aina yhden suurlähetystön vierailulle? Meillä on tämmöinen konsepti, että suurlähetystön on aina 3 minuuttia soittamassa hyvää mieltä. Sen jälkeen ojennetaan piiri. Suomessa se vuoro meitä luottaa ja